Onko se Amerikan film, se oli ennen kuin. Miltä tuntuu, kun täällä mitään kunnon skatespotteja? Punk. Tarvittaisiko tänne parkki? Yes. Punk. Tässä oli Pekka Törölä ja tämä on Hotspot. Hotspot on hyvä. Hotspot. Pitäisikö tänne saada parkki? Kyllä, pitäisi. Joo. Oh my god! Did the cameraman die? There's only a spectacles. Se on. Ei sitä näy. Nyt olen täällä Pyhäjärvellä seuraamassa Pyhäjärvisten skeittareiden elämää. Tämä on ehkä Pyhäjärven kuulisin spotti, Ikosen koulu. Tässä näette nyt hieman Pyhäjärvisten skeittareita. Timo. Pekka. Hyi saatana! On sullakin se? Tää on purkka! Niin vittu. Kaikenlaiset roskat maassa ovat skeittereille innohtuja juttuja. Siitä menee likaisiksi kengät ja kaikki. Niin helvetti. Onko sulla päiväriä? Mäkin olen täällä Ikosen koulun takapihalla ja nyt seuraamme, kun skeittarit vetävät droppia täällä. Sieltä niitä jo tuleekin. Älä näe! Skeittämisen kuulumis kaatuu, mutta se on pakko kestää. Hei! Äkkiä vai? Vittu, kun menisin kaa. Ja täällä Pekka myös poteilla. Tule. Siinähän näitä rullalautoja on. Erilaisia. Lamina. Aste. Ja aste. Runi. Ja ekaala, jes. Kamera käy! Ei hittu, kun ei mene temput päälle! Okei. Okay. Ota, mitäkin
menet juomaan? Niin kaikki temput menee. Tuntuu olla heti paljon paremmalta. Eikö tunnukin? Vittu, ei mene ikinä temput päälle. Vitsi. Enää ei ole hätää siihen. Nimittäin uusi skeittijuoma auttaa sinua saamaan kaikki temput päälle. Vauhde. Eikö vain? Varmasti auttaa. Hyvä. No hörppänne. No niin, maistahan nyt. Mä aion nyt juoda tätä. Joo, mä juon. Nyt menee kaikki temput päälle. Nyt tuntuu olla todella hyvältä. No eikö tunnukin? Skeittijuomaa! Eikö temput mene päälle? No ei hätää! Nyt on keksitty uusi skeittijuoma! Tämä auttaa varmasti! Tuntuko hyvältä? No niin, kokeilepas! Oliko hyvää skeittijuomaa? Meneekö temput päälle? Ei. Ei hätää. Mennään skeittijuomaan, niin ei mene! Joo, skeittijuomaa. Menet kaikki temput piloille. Timokin on juonut sitä ja hän ei saa mitään päälle. Mä näin, mitä? Et jaksa luvettaa skeittausta? No juo skeittijuomaa, niin kyllä jaksa. Ärsyt. Se kuuluu äänetkin sit. Silleen kun ottaa kuvaa, niin se on... Joo. Vittu, minkä näkee. Tuo on kyllä ihan nunnon näköinen.